Niin, hyvää iltapäivää kaikille myös minun puolesta. Olen siis Helena Tuorela ja toimin Kilpailu- ja kuluttajaviraston markkinatutkimusyksikössä erikoistutkijana. Ja tästä puheenvuorosta voisin kertoa sen verran, että teen itse myös selvitystä potilaan valinnanvapauden toteutumisesta julkisissa terveyspalveluissa. Mutta mä kerron ihan viimeisenä, Diana, sen, että mistä sitten tässä KKV:n selvityshankkeessa on oikein kysymys. Ensi alkuun muutamia esiin nousseita teemoja, mitkä nousi tästä edellisestä esityksestä esiin. Mutta ennen kuin mä menen niihin, niin mun on pakko aloittaa sillä, että kun mä tein sitä omaa selvitystä, niin lähtenyt eräänlaisena ehkä triviaalina kysymyksenä miettimään sitä, että kun me puhutaan potilaan oikeudesta valinnanvapauteen, niin miten tärkeä, miten merkittävä tämä oikeus loppujen lopuksi on. Ja kun mä sitten nostanut esiin sen, että voidaanko puhua subjektiivisesta oikeudesta, miten tähän oikeuteen voidaan suhtautua, niin on noussut esiin hyvin erilaisia näkemyksiä, riippuen siitä, että minkälainen taho on vastaamassa, onko henkilö juristikoulutukseltaan vai ei ole juristi. Mutta näytäänkin tällä hetkellä on tuomassa siinä selvityksessä esiin sen, että viitaten Tanja Matikaisen väitöskirjatyöhön, joka on tehty oikeustieteen alalla, niin hän nostaa esiin sen, että perustuslain näkökulmasta oikeus kiireelliseen hoitoon on subjektiivinen oikeus, kun taas sitten oikeus ei-kiireelliseen hoitoon ei ole. Ja tältä pohjalta ajatellaan sitä, että valinnanvapaus koskee nimenomaan ei-kiireellistä hoitoa, niin voitaisiin tehdä se päätelmä, että kokonaisuutena valinnanvapaus ei ole subjektiivinen oikeus. Mutta mä olen ehkä siinä myös jääräpäinen, että mä en ole niinku tyytynyt tähän näkemykseen, vaan mä olen jatkanut pohdintaa ja ainakin haluan nostaa esiin sen, että kun me ajatellaan sitä valinnanvapautta, niin sehän on hyvin erilainen perusterveydenhuollossa ja erikoissairaanhoidossa. Niin tietyllä tavalla siihen perusterveydenhuollon valinnanvapauteen pätee se, että sitä voidaan lähestyä subjektiivisen oikeuden näkökulmasta. Koska esimerkiksi laissa ei ole säännöksiä siitä, että kunta voisi evätä valinnanvapauden. Tietysti käytännön tilanteet saattaa johtaa siihen, että jos henkilö haluaa vaihtaa tietylle terveysasemalle, niin siellä saattaa olla jonot niin pitkät, että se estää sen käytännön valinnanvapauden toteuttamisen. Toisaalta lainsäädäntö on myös siinä mielessä mielenkiintoista, että tähän valinnanvapauden toteutukseen suhtaudutaan siinä mielessä hyvin luottavaisesti ja yksioikoisesti, että lainsäädännössä ei ole huomioitu niitä tilanteita, että miten sitten, jos valinnanvapaus ei toteudukaan? Miten sitä lähdetään selvittämään se tilannetta siitä eteenpäin? Että ainoat poikkeukset oikeastaan, mitkä löytyy, niin liittyy sitten rajat ylittävää terveydenhuoltoa koskevaan ennakkolupamenettelyyn. No sitten erikoissairaanhoidossa tilanne on monimutkaisempi. Pitää saada ensin lääkäriltä lähete ja sitten se hoitopaikan valinta toteutetaan yhteistyössä lääkärin kanssa. Et tältä pohjalta saattaa nousta esiin sitten ongelmallisempia tilanteita sen suhteen, että miten tähän valinnanvapauteen pitää kaiken kaikkiaan suhtautua. Mutta sitten jos mennään niihin teemoihin, mitkä mä haluaisin nostaa tästä edellisestä esityksestä esiin, niin mä oon valinnut nimenomaan tiedottamiseen liittyviä teemoja, ja näistä tulee hyvin voimakkaasti kuluttajanäkökulma esiin, kilpailun näkökulma ei tule niinkään voimakkaasti. Ja yksi, mikä pisti silmään tässä edellisen esityksen tuloksissa, niin on se, että kun puhutaan tietoisuudesta, kuinka paljon ihmiset, potilaat, tietää sitä heidän valinnanvapaudesta, ja kuinka paljon he käytännössä hyödyntää sitä valinnanvapautta, niin siinähän on iso ero. Että vaikka nämä edelliset tulokset koski niitä henkilöitä, jotka käyttävät julkisia terveyspalveluja asioisia terveysasemalla, ettei huomioida sitä joukkoa, joka ei käytä julkisia terveyspalveluja, mikä on niin kuin kaikkien kansalaisten tietoisuus tästä, niin erot on merkittävät siinä, kuinka paljon tiedetään ja kuinka paljon tosiasiassa toimitaan. Et tässäkin niin ainoastaan 8% olisi todellisuudessa käyttänyt valinnanvapauttaan hyväksi. Tällaiselle ristiriidalle löytyy moniakin selityksiä. Yksi iso selitys on tiedon saaminen. Jotta voi hyödyntää sitä valinnanvapautta, niin silloin pitäisi tietää, mitä voidaan valita, mikä on se hyvä tai huono paikka, mihin kannattaisi mennä. Tässä nousee ihan käytännön ongelmana esiin se, että kun ajatellaan valinnanvapaudesta tiedottamista, niin minkälaista se on sisällöllisesti? Kerrotaanko siinä palvelujen käyttäjille siitä, että heillä on tällainen oikeus, vai mennäänkö syvällisemmälle tasolle ja sitten aletaan ikään kuin auttamaan siinä konkreettisessa valinnan teossa. Tämä on iso ongelma tiedotuksen suhteen tällä hetkellä. Toisaalta kenen näkökulmasta tätä tietoa tuotetaan? Tällä hetkellä, kun tarkastelee sitä tietoa, mitä on saatavilla valinnanvapauteen liittyen, niin sehän on aika pitkälti tuotettu terveyspalvelujärjestelmän ehdoilla.
että varmasti jos kysyttäisiin potilaiden näkökulmasta, minkälaista tietoa he haluaa saada, miten se tietoa tulee heille tarjota, niin käytännön toteutusmuodot olisi hyvinkin erilaisia. Ja sitten yksi asia, mikä nousee tiedotuksessa esiin, on se, että kerrotaan, että on tällainen oikeus, mutta kuinka usein puhutaan siitä, että mitä sitä konkreettisesti seuraa, kun vaihtaa terveysasemaa. Ei tällaisista konkreettisista seurauksista, niin niistä ei juurikaan puhuta. No tietenkin tiedottamisen lisäksi niin potilaiden henkilökohtaiset ominaisuudet, minkälainen on se oma terveydentila, kielitaito, matkustaminen ja niin edelleen. Sitten se, että kuinka paljon on todellisia vaihtoehtoja, niin ne vaikuttaa hyvinkin voimakkaasti siihen, että vaikka ollaan tietoisia, niin vaihdetaanko sitä hoitopaikkaa todellisuudessa. Ja mä itse esimerkiksi väittäisin aika vahvasti, että kun puhutaan valinnanvapaudesta, niin vaikka on vain kyseessä valinnanvapaus perusterveydenhuollossa, niin kaikilla kansalaisilla ei ole se todellista vapautta. Jos me mennään 1000 kilometriä pohjoisempaan, niin se, että vaikka haluttaisiin vaihtaa terveysasemaa, mutta jos seuraavalle on 50 kilometriä matkaa, niin kyllä se pistää vähän miettimään, että halutaanko me nyt vaihtaa sitä paikkaa. Sitten toisaalta valinnanvapauden käytännön toteutus vaikuttaa myös tämän oikeuden hyväksikäyttöön. Se, että minkälaiseksi tämä lainsäädäntö on muodostettu ja miten se toteutetaan käytännössä. Tämä on ehkä vähän voimakkaasti sanottu, tämä valinnanvapauden vanki, mutta pahimmillaan se tarkoittaa sitä, että jos valitsee toisen terveysaseman ja sitten tajuaa, että tämä olikin huono valinta, mä en halua olla täällä, mä haluaisin takaisin sinne entiselle terveysasemalle, niin saat vuoden ajan sidottuna periaatteessa siihen uuteen valintaan. Sitten toisaalta valinta ei myöskään koske yksittäisiä palveluja, että se tulee silloin se koko paketti sitten käytettäväksi. Vaikka voisin kuvitella, että moni haluaisi valita hammashoidon sieltä, yhden palvelun tuolta, kolmannen tuosta paikasta, neljännen edelleen uudesta paikasta. Että se on koko paketti. Mutta nämä on niitä ratkaisuja, mitkä on tehty, kun tätä valinnanvapautta on ollut ainakin nykyisessä muodossa säätämässä. No sitten yksi, mikä tuossa esityksessä pisti silmään, on se, että mistä nämä palvelujen käyttäjät on saanut tietoa liittyen tähän valinnanvapauteen. Ja ennen kaikkea tämä, että median rooli oli yllättävän suuri. Ylipäänsä, jos ajatellaan tämän päivän terveystietoa, niin median roolihan korostuu. Ihmiset hankkii entistä enemmän tietoa, televisio, radio. No mä nyt ehkä itse laskisin netin mediaan mukaan. Ja yksi tulkinta ehkä sille, mikä mä ehkä arvelisin, että miksi median rooli korostuu, löytyy ne varmaankin siitä, että julkisen sektorin toimijat tarjoaa hyvin eri tavalla, hyvin rajoitetusti tietoa valinnanvapaudesta ja siitä, että mikä olisi hyvä tai huono paikka vaihtaa terveysasemaa, minkälaista vertailutietoa tarjotaan heille, niin media ikään kuin pakostakin paikkaa näitä julkisen sektorin tiedotuspuutteita. Sitten yksi iso ongelma, mikä liittyy, kun ajatellaan median roolia tiedottamisena, on se, että minkälaista se on sisällöllisesti. Yleensähän, kun ajatellaan uutisia, oli ne missä hyvänsä kanavassa, niin niissähän korostuu aina joku tietty näkökulma. Jos Ylen aluetoimittaja on lähtenyt tekemään juttua jostain Tuupovaaran mummon terveysaseman vaihtamisesta, niin se ei välttämättä päde ne samat asiat siihen, kun joku turkulainen mummo haluaisi vaihtaa paikkaa. Et ne on aina tietyllä tavalla paikkasidottuja. Toimittajan omat näkemykset vaikuttavat hyvin voimakkaasti siihen, millä tavalla asiasisältöjä painotetaan. Eli tiedon yleistettävyys on tästä näkökulmasta iso ongelma. Tässä aineistossa sosiaalisen median rooli ei noussut esiin, mutta se varmaankin selittyy sillä, että jos vastaajien keski-ikä olisi 57 vuotta, niin, ja nimenomaan vielä terveyskeskusten käyttäjiä, niin tämä ei ole ihan suoraan se kohderyhmä, mikä käyttäisi kaikkien eniten nettiä tiedon hankinnassa. Että jos keski-ikä olisi ollut 20 vuotta, niin voisi kuvitella, että sitten olisi ollut, netti olisi ollut se ykköstiedon lähde. Tiedottamisessa tulee hyvin voimakkaasti esiin myös se, että auktoriteettien rooli on muuttunut ja muuttumassa koko ajan. Tämän osalta mä haluaisin nostaa esiin sen, että kun ajatellaan terveydenhuollon ammattilaisten roolia potilaan tiedottamisessa, niin käytännössähän se keskittyy niihin lääketieteellisiin seikkoihin. Mutta sitten kun potilas tarvitsee siinä valinnanvapauden hyödyntämisessä paljon muutakin tietoa, niin se, että missä määrin lääkärille voidaan sysätä vastuuta siitä, että pitäisi informoida potilasta hänen muista oikeuksistaan. Et lainsäädännön näkökulmastahan tämä vastuu voitaisiin sysätä potilasasiamiehille, mutta käytännössä taas kun tiedetään, kuinka paljon potilasasiamiehiä on Suomessa ja
mikä on heidän työtilanteensa, niin ei sekään oikein toimi. Ja ylipäänsä se, että kuka auttaa. Kaikki potilaat ei välttämättä pysty tai uskalla tehdä itsenäisesti päätöstä hoitopaikan vaihtamisesta, niin kuka tai mikä taho auttaa tällaisia henkilöitä? Pitäisikö tässä olla ihan joku uusi neuvoja? Esimerkiksi yksityisissä palveluissa apua saa kuluttajaneuvojalta, mutta pitäisikö luoda sitten terveyspalveluihin joku uusi kanava, vai sitten yksinkertaisesti kasvattaa potilasasiamiesten määrää tai muuttaa heidän tehtäväkuvaansa entistä enemmän tätä huomioivammaksi? Ja sitten, kuten aikaisemminkin on tullut esiin, niin miten tiedottamisessa huomioidaan heikot kuluttajat? Tämä on yksi sellainen iso teema, mikä tulee esiin kuluttaja-asioissa ympäri Euroopan, ympäri EU:n, että miten huomioidaan heikot kuluttajat? Miten he saa tietoa, miten he kykenevät tekemään päätöksenteon ja ylipäänsä huolehtimaan niistä omista oikeuksistaan? Sitten yksi, mihin huomio kiinnitty, on se, että ne tilanteet sitten, kun ihmiset päättää tehdä sen valinnan, että nyt menenkin tuonne terveysasemalle, ja kokee, että heillä on riittävästi tietoa, niin tämä myös jossain tilanteessa saattaa tuntua siinä mielessä hurjalta, että tässä on kaksi ääripäätä. On sen potilaan oma näkemys ja sitten on ammattilaisten näkemys siitä, mikä on riittävää tietoa, niin se saattaa olla ihan eri universumissa näiden potilaiden omien näkemysten kanssa. Et potilaan iso ongelma on se, että potilaat ei välttämättä tiedä, mitä tietoa heillä pitäisi olla, jotta se valinta olisi oikea ja toimiva. Omalta osaltaan tätä tiedon sisältöä sekoittaa se, että valinnanvapausjärjestelmä on hyvin sekava. Se on erilainen perusterveydenhuollossa, erikoissairaanhoidossa on pikkasen erilainen. Ja sitten jos vielä mukaan otetaan perinteinen yksityisen puolen valinnanvapaus, missä se on niin kuin, sä voit valita mitä haluat, mistä haluat, kunhan sulla on rahaa, niin se sekoittaa. Sitten valinnanvapauteen liittyvän päätöksentekoon liittyy myös se, että ihmiset priorisoi niitä päätöksentekokriteerejä eri tavoin. Vaikka periaatteessa kaikki me tiedetään, että päätökset pitäisi tehdä järkiperustein, mutta kaikki me myös tiedetään se, että tunteet ohjaa hyvin voimakkaasti päätöksentekoa. Ja ne tunnepohjaiset kriteerit saattaa olla hyvinkin triviaaleja, jotka kuitenkin vaikuttaa isoihin päätöksiin. Että oman selvityksen aikana niin varmaan parhain tai pahin tunnepohjainen esimerkki siitä, että millä perusteella terveysasema on valittu, on se, että kun siellä on nätit ikkunaverhot. Viisi siitä, että kuinka paljon siellä on lääkäreitä ja kuinka päteviä he ovat, mutta kun siellä on nätit ikkunaverhot, niin se on kiva paikka. Toisaalta tiedottamisessa tulee esiin myös se, että millä tavalla palvelujen tuottajat antaa tietoa. Sekin saattaa olla tietyllä tavalla painottunut. Mä olen tässä nimennyt ne myönteisiksi laatutekijöiksi ja kielteisiksi laatutekijöiksi. Et myönteisillä laatutekijöillä voidaan ymmärtää informaatio siitä, että kuinka paljon on lääkäreitä, ketkä meillä on lääkäreinä, mikä on heidän koulutuksensa, erikoisasiantuntemuksensa, koulutuksensa, minkälaisia toimenpiteitä tehdään, kuinka uutta tekniikkaa on hankittu, ylipäänsä minkälaisia palveluja pystytään tarjoamaan. Ja sitten se vastapaino, se varmastikin, missä suurin osa potilaista ei niinkään haluaisi kuulla, mutta se olisi hyvin tärkeää tietää, kuinka paljon ihmisiä on tyyliin kuollut paikassa, kuinka paljon tulee hoitovirheitä. Kaikki nämä kielteiset asiat, mikä mielellään haluttaisiin sulkea päätöksenteon ulkopuolelle. Ja sitten myös kansalaisten erilaiset tiedonhankintatavat, että jos edellisessä esityksessä tuli esiin, että 80% hankkinut ainoastaan yhdestä kanavasta tietoa, niin se, että tutkimuksessa puhutaan siitä, että mitä useampaa menetelmää käyttää, niin se tieto kyllääntyy. Niin sama pätee myös sitten kuluttajien toimintaan, että jos luottaa yhteen paikkaan, saattaa jo mennä hakoteille, mutta jos luottaa, hankkii tietoa useammasta lähteestä, niin silloin saa vahvistusta sille, että se päätös on oikea tai väärä. No sitten tiedottamisen osalta, niin tämä on myös vähän sellaista tajunnan virtaa, mutta mä jäin niin kuin miettimään sitä, että kun suunnitellaan, miten kansalaisille tiedotetaan palveluista, niin siinähän pitäisi huomioida hyvin erilaiset, mä nyt puhun potilaskuluttajaryhmät, miten ihmiset suhtautuu siihen valinnanvapauteen ja miten he hyödyntää sitä. Yksi ryhmä, varmaankin kaikkein siis ehdottomasti suuri ryhmä, on ne, jotka eivät vaihda sitä paikkaa. He ovat joko tyytyväisiä siihen nykyiseen paikkaansa. Ja Suomessa on lähdetty siitä, että se valinnanvapaus on passiivinen. Sitä ei tarvitse hyödyntää aktiivisesti. Kaikki on nimetty johonkin tiettyyn paikkaan potilaiksi. Jos ei halua vaihtaa paikkaa, niin ei sitä seuraa mitään. Et se voi olla ihan rauhassa nykyisenkin hoitopaikkaansa asiakkaina. No, ei-vaihtajien
tilanteeseen vaikuttaa se, että ei tietenkään välttämättä ole riittävästi tietoa, mutta ei välttämättä myöskään sitten uskalleta vaihtaa. Pelätään sitä, että jos me nyt tehdään se väärä valinta, niin mitä siitä sitten seuraa. Ja sitten tietenkin myös ne valinnanvapauden hyödyntämisen käytännön rajoitteet. Lappilaisilla ei ole samanlaisia mahdollisuuksia vaihtaa hoitopaikkaa kuin eteläsuomalaisilla. Satunnaiset vaihtajat on varmaan se kaikkein, mä uskoisin varmaan, että se on niin kuin järjestelmän näkökulmassa se kaikkein tavoitelluin, halutuin ryhmä. Vaihtaa harvoin, hyvin perustelluista näkemyksistä ja ei aiheuta suurempia ongelmia järjestelmän näkökulmasta. Kun taas sitten se ääriryhmä, varmastikin näistä vaihtajista hyvin pieni osa on nämä, ikään kuin nämä täydellisen terveysaseman metsästäjät ja etsijät, jotka ei ole koskaan tyytyväisiä siihen, minkälaisia he palveluja saa, ja sitten heti kun tulee mahdollisuus tehdä valinta uudestaansa, niin äkkiä seuraavaan paikkaan, ja sitten huomataan, että ei, tämä ei ole taaskaan hyvä valinta. Ja nämä on varmastikin niitä henkilöitä, että jos voisi valita eri asiat eri paikoista, niin nehän juoksisi ympäri Suomea pahimmillaan varmaan, eikä olisi siltikään tyytyväisiä. Sitten kun ajatellaan tiedottamista, niin tiedottamisen ykköskohderyhmähän on tietenkin ne henkilöt, jotka tarvitsevat sitä tietoa sen valinnanvapauden hyödyntämisen tueksi. Mutta mä haluaisin laajentaa tämän tiedottamisnäkökulman siinä mielessä, että miten se tieto tukee niitä henkilöitä, jotka ei sitä haluakaan vaihtaa sitä paikkaa. Yksi näkökulma tähän on se, että se tukee niiden henkilöiden roolia siihen nykyisellä lääkäriasemalla suhteessa niihin nykyisiin hoitajiin, lääkäreihin. Se asemoi sitä heidän tilannettaan terveydenhuollon palvelujen kuluttajana entistä paremmin. Toisaalta se vahvistaa luottamusta julkisiin terveyspalveluihin. Kun tiedetään se, että mulla on tämä valinnan mahdollisuus, jos mä en nyt olekaan tyytyväinen jostain syystä. Sitten tämä vertailutieto, se auttaa myös suhteuttaa sen oman terveysaseman toiminnan suhteessa muihin. Tiedetään se, että mikä meillä menee hyvin ja mikä muilla menee hyvin, tai mikä meillä menee huonosti, mikä muilla menee huonosti. Toki tämä perustuu ehkä siihen ideaalitilanteeseen, että se tieto on saatavilla, mikä tällä hetkellä ei hirveän hyvin välttämättä vielä toteudu. Mutta tässä on se hyvä puoli, että se lisää että palvelujen tuotannon läpinäkyvyyttä, mistä puhutaan entistä enemmän. Toisaalta se luo palvelujen tuottajille lähtökohdan oman toiminnan kehittämiseen, siihen, että voidaan parantaa laatua ja palvelujen saatavuutta ja niin edelleen. Mutta silti, vaikka me panostettaisiin tiedottamiseen kuinka paljon, niin se ei kuitenkaan palvelujen tuottajien näkökulmasta poista sitä isoa merkittävää ongelmaa, mikä tähän nykyiseen valinnanvapauslainsäädäntöön sisältyy. Eli palvelujen tuottajilla ei ole kannusteita todelliseen keskinäiseen kilpailuun. Ja tämä on myös iso ongelma potilaiden näkökulmasta ja ylipäänsä tämän koko valinnanvapausajatuksen näkökulmasta. No sitten lopuksi niin voisin kertoa ihan muutamalla sanalla tässä meidän omasta selvityksestä. Eli monet tahot tutkii potilaan valinnanvapautta, niin myös Kilpailu- ja kuluttajavirasto on päättänyt paneutua tähän teemaan. Tämä selvityshanke kestää tämän vuoden ajan, jakaantuu kahteen osaan. Tässä ensimmäisessä osassa paneudutaan nimenomaan tähän potilaan valinnanvapauden sääntelykehikkoon. Siinä huomioidaan sekä tämä kansallinen valinnanvapaus niin terveydenhuoltolain kuin palvelusetelin näkökulmasta, että myös sitten rajatylittävä terveydenhuolto. Ja se, että mitä potilasdirektiivi sanoo, miten se on implementoitu Suomessa. Ja sitten tietenkin, kun ajatellaan rajatylittävää terveydenhuoltoa, niin siinä on pakkokin huomioida tämä EU-asetus sosiaaliturvajärjestelmien yhteensovittamisesta ja sen 20. artikla, mikä liittyy tähän ennakkolupakäytäntöön. Ja näiden osalta tarkastellaan sitä, että minkälaisia käytännön rajoitteita siihen valinnanvapauteen sisältyy, minkälaisia logistisia esteitä tulee esiin. No ehkä nämä logistiset esteet on sellainen, mikä tulee kaikkein pahiten esiin nimenomaan rajat ylittävässä terveydenhuollossa. Minkälainen kustannusten korvaamisjärjestelmä on omaksuttu tähän lainsäädäntöön. Sitten toisaalta tarkasteluun otetaan huomioon myös nämä kuluttajaoikeudelliset periaatteet. Ja vaikkakin tiedetään se, että kuluttajansuojalainsäädäntö ei koske julkista terveydenhuoltoa, mutta se auttaa avaamaan tätä kenttää paremmin ja kuvaamaan sitä, että minkälaisessa asemassa julkisten terveyspalvelujen käyttäjä tai kuluttaja on, jos kuluttajaoikeudelliset periaatteet soveltuisivat hänen asemaansa. Toisaalta sitten tarkastellaan myös kilpailunäkökulmaa, mikä käytännössä painottuu siihen, että miten kilpailu ei toimi. Ei niin palvelujen tuottajien kesken, mutta ei myöskään potilaat hirveästi kilpaile keskenään siitä, että
kuka pääsee parhaimpaan palvelujen tuotantopaikkaan. Tällä hetkellä aikataulu on sellainen, että ensimmäisen osan pitäisi toivottavasti olla valmis toukokuun aikana. Ja sitten päästä sitten täydellä vauhdilla kakkososan kimppuun, mikä taas sitten keskittyy käytännön tiedottamiseen. Tässä on lähtökohtana se, että jotta voidaan hyödyntää valinnanvapautta, pitäisi olla oikeasti laadukasta vertailutietoa siitä, että miten nämä valinnat toteutetaan. Ja tässä sitten tarkastellaan sitä, että miten on tiedotettu näitä palvelujen tuottajia ja kansalaisia yleensä, että tehdään eräänlainen media-analyysi koko valtakunnan tason tiedottamisesta. Ja sitten toisaalta niin me tarkastellaan sitä, että miten perusterveydenhuollossa ja erikoissairaanhoidossa, miten näitä palvelujen käyttäjiä informoidaan heidän oikeudestaan ja minkälaista vertailutietoa kunnat, sairaanhoitopiirit tarjoaa heille käytännössä. Tässä on tarkoitus hyödyntää sitten aluehallintovirastojen resursseja, että he kerää tämän tietoaineiston tässä kakkososassa talolle. Ja tämän kakkososan olisi sitten tarkoitus olla valmis tämän vuoden loppuun mennessä. Toivottavasti joulukuun aikataulut selviää sitten myöhemmin syksyn aikana. Tämä näin. Pikavauhdilla lyhyesti. Kiitos.